joulupullia paistetaan tänään. Tai nyt pullat kohoaa ja sitten leivotaan pipareita päälle ja kyllä tulee taas perinteiset tähtipullat. Kaikki sanoo, että ne on minun perinne joulupullia. Nyt syttyy tähdet tuhannet jo tänne Pohjolaan. No niin, mutta nämä tähdet odottelevat tässä pääsyä joulupullien koristeeksi. Jauhoa siellä ja täällä. Vähän ruiskis ja noin päin. Nyt odottakaa siinä, että pullat kohoaa. Uuni on kuumenemassa ja ensimmäinen pelti menossa uuniin. Vähän aina jännittää, repeääkö ne vai tuleeko niistä mallikkaita. Nyt ne näyttää hyviltä, mutta se uuni aina muokkaa niitä toisen näköiseksi. Katsellaan. No niin, ensimmäinen pelti uunista ulos. Miltäs näyttää? Aikas hyvän näköisiä. Muutama vähän revennyt. Ja sitten vielä pullia ei riittänyt, niin bonuspiparit tulossa. Vähän raesokeria pintaan, niin ihan hyvä. No mitäs nyt sitten? Mitäs nyt? Kahvinkeittoa ja maistamaan. Tällaista täällä Taapen keittiössä tänään touhuttiin. Nimeni on Taape Tontti.